Venemestari TV nautiskelee marraskuun leudoista keleistä tällä kertaa AMT-malliston Bowrider-sarjan lippulaivan uuden 230BR:n kanssa. Tervetuloa kyytiin. AMT-230BR perustuu samaan runkoon kuin rinnakkaismalli 230DC. Merkittäviä eroja on tässä keulassa. Tämä BR on avokeulainen tuulilasivene, niin kuin Bowrider-mallinimikin kertoo, eli keulakajuutta ja kansi on korvattu avonaisella keulatilalla. Skandinaaviseen tuuliin tämän 230BR:n keulaa ei ole suunniteltu niinkään oleskeluun, vaan ennen kaikkea helppoon kuljettavuuteen. Keulasta kulkeminen on tehty 3 askelman verran avulla todella helpoksi. Samoin täällä kylkiparkkitilanteet varten, niin täällä on hyvin karhennetut astinpinnat tässä laidoilla, jos pääsee hyvin kulkemaan. Varsinainen oleskelutila ja matkustustila on tuolla tuolilasin takapuolella. Sinne on Bowrider-tyypillinen kaksosainen ovi, mistä pääsee läpi kulkemaan. Lähtökohdiltaan tämä avotila on hyvin perinteinen, eli meillä on 2 erillisistuinta ohjaamossa. Iso uusohva täällä perässä, missä on mukava istua. Se, mikä tässä on poikkeuksellista, on laitakorkeus, eli täällä istutaan todella syvällä suojassa, mikä on lapsiperheidenkin kanssa ihan tietysti hyvä asia. Ja tämä vene on 260 leveä, tämä leveys on hyödynnetty täysmittaisesti tässä avotilassa, joten ahdasta ei tule, vaikka olisi vähän enempikin porukkaa kyydissä. Kipparipaikka on totutun hyvä, ajoasennon saa mietitty hyväksi, jalat tuettuu hyvin tuonne koelaidan alle. Korkea koelauta, mihin saa asennettua ison monikäyttön näytön ruudun. Hallintalaitteet osuu kivasti kohille, joten tämän puolesta ei mitään ongelmaa. AMT-tyyliin tähän 230BR:n käytännöllisyyteen on panostettu paljon jo suunnitteluvaiheessa. Se näkyy monina kivoina yksityiskohtina. Aivan oma tapa toteuttaa esimerkiksi nämä säilytystilojen luukkuit. Ne on kaikki varustettu kiinteillä lukoilla. Ja kannet aukeaa kokonaisuudessaan, kun saa tarvittaessa poiskin, niin sinne on todella helppo laittaa isompaakin tavaraa. Säilytystiloja tämmöisessä isossa nykyaikaisessa Bowriderissa on todella hulppeasti. Tässä AMT:ssä tietysti tuo perän iso uusohva, sen alapuolella on kokonaisuudessaan hyödynnetty säilytystiloina. Lisäksi täältä pulpettien sisältä molemmilla puolin löytyy todella mittavat säilytystilat. Ja kauvan päälle vielä isommillekin vesiurheiluvälineille hyvin soveltuva säilytystilat on korotetun keula turkin alla. Muita hyviä yksityiskohtia on esimerkiksi tässä sivussa oleva porras, mistä pääsee kulkemaan kylkiparkkitilanteessa. Täältä alta löytyy pesuallas. Avotilan lattiavalaistus auttaa pimeäseen aikaa liikuttaessa tuolla keulassa. Tässä takaosassa ohjaamossa on omat valaisimet. Lisävarustelista on varsin kattava vene, että pystyy varustetason osalta muokkaamaan mieleiseksi aika paljon. Yksi esimerkki siitä nyt on tämmöinen vetomaatikkomallinen jääkaappi, minkä saa tähän sohvalle.